Tänään perussuomalainen nuoriso täyttää 5 vuotta, joten käydäpä läpi muutamia saavutuksia 5 vuoden takaa. Perussuomalainen nuoriso on tehnyt useamman kansalaisaloitteen, jotka on saanut ennätyksellisen nopeasti nimet kasaan ja edenneet eduskuntaan. Kansanäänestys EU:n elpymispaketista sai lähes 60 000 allekirjoitusta 4 päivässä. Polttoaineveron alentamista ajava kansalaisaloite sai 1 päivässä yli 50 000 allekirjoitusta ja keräysajan loppuun mennessä yli 105 000 nimeä. Autoilun elpymispaketti, sekin sai 1 päivässä yli 50 000 allekirjoitusta ja keräysaikaan loppuun mennessä lähes 80 000 nimeä. Puhumattakaan meidän viimeisimmästä kansalaisaloitteesta eli Yle Kuriin nyt-aloitteesta, joka tehtiin yhteistyössä kokoomuksen ja KD:n kanssa, niin se keräsi kuukaudessa tarvittavat 50 000 nimeä ja nyt sekin on tulossa eduskunnan käsittelyyn. Niin kuin Suomi ei ole koko maailman sosiaalitoimisto, niin myöskään Yle ei ole koko maailman suoratoisto, tulkkaus ja uutispalvelu. Eduskuntavaalien alla PS-nuoriso julkaisi turvapaikka-vaaliviisun, joka levisi tulellaan sosiaalisessa mediassa. Tämän lisäksi olemme ottaneet aktiivisesti kantaa päivänpolitiikkaa, puolustaen suomalaista elämäntapaa hullunkuriselta wokelta ja islamisaatiolta. Sinäkin voit olla osa perussuomalaista historiaa. Lähtemällä mukaan perussuomalaiseen nuorisoon voit vaikuttaa valtakunnan politiikkaa saakka ja ajaa meidän nuorten sukupolvien asiaa suomalaisille päättäjille. Tule rakentamaan kanssamme perussuomalaista huomista.